Joo. Kohtahan ne alkaa, mutta jääkiekko MM-kisaattiin ja katsokaa, kuin tylkäs lippis mulla on. Minä itse törmäsin tämmöiseen kuin Teppo Winnipeg. Eli tämä Teppo Winnipeg hän lähtee jostain urheiluruuvun aikana, mikä on ollut niin selostajan mokasta, kun se on Winnipegin Teppo, vaan miten se on sitä selittänytkin. Niin siitä lähtee tämä Teppo Winnipeg. Ja minä tilasin tämmöisen lippiksen, Teppo Winnipeg-lippiksen, sitten T-paijan. Ja tuommoisen pipo. Sitten kaavan päälle tuli tämmösiä mukana, niin tuommoinen puhelime, niitä tuli kaksi, eli tuohonsa puhelime pystyt niinku tuossa pitämään. Tuommoinen systeemi. Siinä pystyttiin niinku kässä vaikka miten sitä sitten. Mikä sen tarkoitus onkaan nyt. Heijasti ja tuommoinen. Mutta tämä on minusta hauska. Hauska tuote tämä Teppo Winnipeg. Winnipegin Teppo. Ja tosiaan MM-kisalta ne tuossa alakkaan ja perinteinen kevät vitutus sitten, kun Suomihan tuossa viime vuonna tiputtiin Sveitsille ja eikö se Sveitsille ollut ja mitähän tänä vuonna. Varmaan taas perinteinen kevät pettymys ja vitutus. Tähän multa on kysytty monta kertaa tai tässä nyt lähiaikoina, että pienkin minä oikeasti niitä isoja pleksilaseja piässä, niin totta kai. Ei minua hävetä, en minä tee ihmisten pitää se ymmärtää, että minä en tee videoille, enkä minä tee mihinkään muuhunkaan semmoisia asioita, joita minua hävettäisi tehdä. Että minä olen vähän semmoinen, että kun minua ei hävetä juuri mikään. Että enkä minä puhuisi tänne videolle mitään, jos ne minua hävettäisi. Niin kuin seksielämäkin ja tämmöinen, niin minä taidan olla ainut tupaitteja, joka sitä avoimesti puhuu. Että kun ei muilla pokka riitä, niin pakkohan se on jonkun tehdä. Näinhän se vaan menee. Jonkunhan se pitää aina se ketsuppipullon korkki aakasta. Jos ei muista ole, niin aina pitää jonkun aakasta se ketsuppipullon korkki. Ja YouTubessa se on minä, joka näistä asioista puhuu suoraan. Ja näin likkästi. Mutta semmonen. Tosiaan. Ajattelin mainita tuosta Teppo Winnipegistä, kun ihan hauska. Hauska tuote ja ei ole ennen tullut vastaan, mutta nyt tuli. Mutta eikö tässä. Jatketaan harjoituksia, ihmiset.